Tervehdys teille kaikille. Näkemättä kauniit ovat koolla. Esittäydymme seuraavaksi ja sen jälkeen pohditaan, mitä tämä näkemättä kaunis tuottaa, mitä tämä antaa meille ja miksi osa joutuu jättämään tämän yhteisön. Lähde kuuntelemaan ja tuu innolla mukaan itsekin sisällöntuottajaksi. Susanna Nokialta. Markus Tampereelta. Heidi Kotkasta. Marita Turusta. Päivi Salosta. Sonja Tampereelta. Sonja tässä. Kaikkihan siis lähti siitä, että Maija Borén, Tampereen seudun näkövammaisten viestintävastaava, hän keräsi vapaaehtoisia mukaansa tällaiseen uuteen projektiin, jossa tuotaisiin näkövammaisten ihmisten itsensä kokemuksia esiin ja pystyttäisiin sitten samalla niiden kautta vaikuttamaan toivottavasti myös ihmisten mielipiteisiin ja ajatuksiin vammaisuudesta. Itse ajauduin tähän mukaan siten, että mun piti mennä harjoitteluun sosionomiopinnoissa tuonne Tampereen seudun näkövammaisiin. CV:ni kautta sitten Maija Borén minut sinne bongasi. Siihen aikaan kerroin aina kaikille ilmeisesti CV:ssä, että olen vammainen. Tämä oli semmoinen tilaisuus, mihin tavallaan tuntui väärältä edes sanoa ei, kun pääsi silleen kehittämään uutta ja en ollut tehnyt aiemmin vapaaehtoistyötä. Ja olin myös siinä vaiheessa elämässä, että tuntui tärkeältä päästä käsittelemään omiakin ajatuksia, mitä vammaisuuteen liittyy. Susanna jatkaa. Olen ollut yhdistyksen toiminnassa mukana, niin sitä kautta sitten kuulin tästä näkemättä kaunis toiminnasta. Sanoin, että voin kirjoittaa joskus. Kirjoittaminen oli niin mielenkiintoista ja toiminta tässä yhteisössä, että se vei mukanaan. Haluan tuoda näkövammaisuuteen liittyviä asioita hyvin laajasti esille. Näkemättä kaunis kirjoittaminen tavoittaa paljon ihmisiä ja on usein se tilanne, että pitää kertoa sitä omasta näkövammasta, jos se ei ole kaikille tuttua, mutta sitten ei haluaisi joka hetki olla myöskään tekemässä asiasta numeroa, niin ehkä tälläkin tavalla tavoittaa joitain sellaisia ihmisiä, joille on tärkeää sitten sitä tietoa jakaa. Päivi on varmaan sitten se seuraava, joka on tullut porukkaan mukaan ja mä oon aina tykännyt kirjoittamisesta ja oon sokeutumisen jälkeen myöskin paljon kierrellyt puhumassa asiasta ja ehkä tiivistetymmin saa kerrottua näkövammaisasiasta silloin, kun sen kirjoittaa. Mulle itselle on tärkeää tuoda esille niitä asioita, mitkä myöskin yhdistää vammaisia ja vammattomia ja tykkään välillä myös sohasta sinne ampiaispesään. Mä oon tässä yhteisössä tykännyt siitä, että asioista puhutaan niiden oikeilla nimillä ja oon itse oppinut valtavasti toisten kirjoituksista. Tämä antaa myös itselle uutta näkökulmaa niihin omiin asioihin ja myös siihen, että näkövammaiset ei ole mikään homogeeninen joukko, vaan me ollaan kaikki yksilöitä ja musta on kiva jakaa palasia siitä oman näköisestä elämästä. Joo, Marita. Ja mä löysin tämän ryhmän sellainen, että näkemättä kaunis julkaisu Facebookissa. Ja ajattelin, että toi olisi mielenkiintoinen ryhmä päästä kirjoittamaan tuommoisia juttuja omasta arjesta. Ja sitten siellä haettiinkin sit uusia kirjoittajia, ilmoittaudun mukaan, että mä varmaan pääsen, kun mä olen vuodet, että mä olen Tampereen, mutta ilmoittaudun kumminkin ja pääsin mukaan. Niin helppo tapa ja kertoo niin kuin sit omasta arjesta, millaista arkea sokeana elää, se ei kovin paljon poikkea. Samalla tavalla eletään ja toimitaan, mutta se vaan, että se toimintatavat ja se, miten tavoitteeseen päästään, niin on hiukan erilaisia, mutta kumminkin lopputulos on sama. Niin. Joo, minä olen Markus. Tiesin tästä yhteisöstä, tästä toiminnasta ja pitkään sitä mehustelin mielessäni, että rupeisiko vai eikö. Ja rupesin sitten, mitä mä oon tästä löytänyt, on oman identiteetin käsittely kirjoittamalla. Näkövammaisena sisäänpäin kääntyneenä keski-ikäisenä miehenä minuuden kaivaminen omista ja muiden käsityksistä sellaiseksi, että se olisi semmoinen minä, jossa mä itse viihdyn. Se on ollut mielenkiintoista. Jotenkin ajattelen, että identiteetti on vähän niin kuin ihmisen ainoa turvapaikka ja todellinen koti. Mä olen aina kokenut jotenkin, että mä elän osittain näkövammasta johtuen syrjässä, semmoisesta normaalista. Mä en niin ole osallinen siitä, mikä on semmoinen keskiverto. Mä oon sitten halunnut hakea erilaisia vaihtoehtoisia keinoja päästä joukkoon mukaan ja päästä itsekin kokemaan semmoista, että on ihan
samanlainen ihminen kuin muutkin. Oman näkövammaisen minän käsittely tällä tavalla kirjoittamalla, niin se on yksi tapa ollut ja tällä tavalla mä saan näkymään siihen, että minkälainen se mun tapa olla kansalainen olisi. Heidi tässä. Minä olen tullut mukaan viimeisimpänä noin vuosi sitten. Pari vuotta sitten mulla diagnosoitiin näkövamma ja sen jälkeen minä aloin sitten miettimään, että mikä olisi sellainen sopiva vapaaehtoistyön muoto itselle. Mutta mulla on pieni lapsi ja minä käyn töissä, niin oli tosi hankalaa sitoutua mihinkään aikatauluihin. Minä lähdin paikallisiin alueyhdistyksiin sitten somevastaavaksi ja noin vuosi sitten mulle tuli jaettavaksi viesti, että kaunis hakee uusia kirjoja. Sitten me vähän itse aloin kiinnostumaan ja me aloin miettimään, että tämä on aina ollut hyvä kirjoittaja ja kirjoittaminen on helppoa mulle, että voisiko tässä nyt sitten olla mulle se toimintamuoto vapaaehtoistyöhön. Ja laitoin sitten näytetekstin sisään ja löysinkin itseni tästä joukosta. Ja tämä vuosi on ollut mun mielestä oikein antoisa ja se mitä itse koen, että tästä hommasta saan, niin paitsi on saanut hyvän yhteisön, joka on halukas kehittämään itseään ja kuuntelee toisia ja tukee toisia. Myös se, että sitten kun itse kirjoitat niitä tekstejä, niin joudut jäsentämään asioita. Ja ainakin itselläni auttaa se monessa asiassa, että siellä saat tietyllä tavalla puhallettua ulos ajatukset ja asiat ja sitten ne jäsentyy päässä paremmin. Että myös tämä on varmaan sellainen itseterapian muoto monelle. Ja itse koen tosi merkityksellisenä sen, että voi jakaa tietoa ja asioita muille ja toivottavasti myös toimia apuna ei-näkövammaisille, näkövammaisen kohtaamiseen liittyen ja sitten myös ehkä vertaistukena muille näkövammaisille. Päivi. Mä oon tykännyt toimia tässä yhteisössä juurikin siitä syystä, että tämä on tällaista vertaistuellista toimintaa. Koska olen itse sokeutunut aikuisena, niin on ollut hienoa saada myöskin syntymäsokolta sitä vertaistukea. Tämä on tosi tämmöinen, voiko sanoa, että tukeva yhteisö. Markus tässä muiden tekstit ruokkii prosessia itsellä. Kokonaisuus on isompi kuin osiensa summa. Marita, ilmaisen itseäni paremmin kirjoittamalla kuin puhumalla. Tämä on niin kuin helppo tapa tuoda tosiaan esille kaikki asioita ja juttuja, niin, eikä tämä ole mikään liian sitovaa. Kirjoitusvuorot on tosiaan ihan muutaman kuukauden välein, niin se ei edes sidokaan paljon. Tämä on semmoista helppoa ja hauskaa vapaaehtoistyötä. Heidi. Minä olen tykännyt, koska tämä yhteisö on kannustava ja sitten moni on halukas kehittymään ja se innokkuus ottaa itsensä mukaan, että sitten tulee itsestäkin löytää uusia puolia. Ja sitten taas tällaisena pienen lapsen perheellisenä äitinä ja työssä käyvänä, niin olen pitänyt tosi hyvänä sen, että minä voin kirjoittaa just silloin, kun mulla sattuu olemaan aika, että mun ei tarvitse mennä aikatauluun mukaan mihinkään vaan. Sonja tässä. Täytyy sanoa, että olen alusta asti pitänyt tästä porukasta tosi paljon. Ja on myös huomattavaa se, että porukka on myös vaihtunut aika paljonkin tässä jo 4 vuoden aikana. Oikeanlaiset ihmiset, jos nyt niin voi sanoa, on löytänyt tähän yhteisöön ja se niin kuin henki on pysynyt sinänsä samana, niin kuin jotenkin eteenpäin menevä, kehittyvä, lämmin, semmoinen just kannustava, mitä tekin sanoitte, niin kyllä itse olen sen myös kokenut. Ja se on tässä myös ollut hyvä, että joutuu tuottamaan sitä sisältöä silloin, kun on sovittu, niin se kyllä oikeasti haastaa myös omia ajatuksia se, että saa laittaa toisille näytille ja siihen saa sitä kommenttia ja muita mielipiteitä ja semmoista vuoropuhelua niihin omiin ajatuksiinkin, niin se on ollut kyllä tosi arvokasta. Minä Markus taidan tähän väliin tuikata semmoisen, että olen huomannut, että tosiaan tämä kommentointi ja itse kommentoi ja saa sitä toisilta sitä palautetta on iso osa tätä. Ja sitten mä oon havahtunut siihen itse, että voisi oikeastaan mennä siinä vähän itse vielä pitemmälle. Niin kuin havahduin siihen, että voi hyvä niin kuin jäykistelijä, että minkä ihmeen takia mä aina yritän saada sen kommentoitavaksi laaditun tekstin niin valmiiksi. Et senhän takia ne kommentit on, että miksei se voisi olla vähän niin kuin keskeneräisempänä siellä muiden luettavana ja saisi sitten sillä tavalla
apua. Ei tarvitsisi niin kuin väkisin olla heti niin täydellinen. Susanna jatkaa. Musta tuntuu, että aiheita kirjoittaa vaikka kuinka paljon saa vertaistukea kirjoittaessaan ja näissä kommenteissa, ja sehän aina vie sitä eteenpäin. Ulospäin näkyy vaan ne kirjoitukset, ja se on se tärkeä osa. Saadaan sitten lukijoiltakin niihin palautetta, niin se on hieno asia. Heidi, tässä palautteen saamisen lisäksi minä olen kokenut tärkeänä sen, että yhteisö myös kouluttaa. Eli ainakin viimeisistä koulutuksista itse sain tosi paljon uusia ajatuksia ja ihan uutta intoa ja tarmoa taas kirjoittamiseen. Päivi kommentoi myös tätä, että itselle ainakin just tämä kommentointi ja se palautteen saaminen on tosi iso mahdollistaja kehittyä kirjoittajana. Marita, meillä on näitä yhteisiä palavereja, kun pidetään aina, kun suunnitellaan näitä, että mitä kirjoitetaan ja mistä aiheesta näitä ja jaetaan ne kirjoitusvuorot. Ne on myös erittäin tärkeä sen vertaistuen ja sitten myöskin näiden koulutusten lisäksi. Päivi huikkaa tähän väliin, että nämä yhteiset palaverit jotenkin ylläpitää sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta. Markus tässä aika lyhyt. Tekstin pituus on minun mielestä tosi hyvä juttu. Tuntuu tosi hyvältä, kun siihen tekstimäärään saan sopivasti annosteltua sen oman asiansa. Onhan toki tässä yhteisössä mahdollisuus tehdä vielä muutakin. Yhteisö on tosi valmis niin kuin uusille ideoille, ja sitten, että jos löytyy vain puhtia ja halua tarpeeksi sitten niin kuin yhteisön sisällä kehittää vielä lisää toimintaa, niin sekin on mahdollista. Että niin kuin sisällön tuottaminen voi olla niin paljon muutakin kuin vain sitä kirjoittamista. Susanna, jo vuosi sitten vähensin hiukan näitä kirjoitusvuoroja, ja nyt on tarkoitus vähentää lisää, mutta en malta kuitenkaan kokonaan poistua täältä, koska tämä on niin antoisaa. Joskus tekee hyvää pitää pieniä taukoja, mutta vapaaehtoistyössä on aina hyvä miettiä sitä, että minkä verran se sitoo, ja olisi hyvä joskus osata sanoa myös ei. Sonja jatkaa tähän. Hyvinpä sanoittu kuule Susanna tuohon, että kaikilla on sinänsä aikansa ja paikkansa. Itse olen nyt tosiaan juuri lähtemässä. Kyllä täytyy sanoa, että itsellä on just tosi vahvasti se, että tämän aika on ollut ja nyt se aika on mennyt. Että tuntuu, että itsellä ei vaan nyt ole enää mitään annettavaa tälle yhteisölle. Enkä oikeastaan niin kuin näekään siinä sit mitään niin kuin väärääkään. Ja nyt vaan on sitten sellainen hetki, että kaikki tavallaan natsat on tähän annettu ja se on antanut mulle itselle tosi paljon. Olen kokenut semmoista tietynlaista täyttymystä siitä, että on saanut omilla kokemuksilla tai on voinut avata vaikka toisten ihmisten näkemyksiä vammaisuudesta ja elämästä niin kuin ylipäätään. Ja olen myös itse saanut käsiteltyä tosi paljon niin kuin mun vammaisuuteen liittyviä kipukohtia, mutta myös toki niin kuin onnistumisiakin. Ja ylipäätään muutenkin elämään kuin vain vammaisuuteen liittyen, mikä toki itsessään osoittaakin, että mehän ollaan muutakin kuin meidän vamma-ihmisten kokoisia kertomuksia täällä kerrotaan. Tämä on ollut hyvä kokemus ja nyt on vaan aikani lähteä. Päivi haluaa jatkaa sisällön tuottajana edelleen, koska mä tykkään tästä porukasta, mä tykkään kirjoittamisesta, mä tykkään uusista asioista, haluan kehittyä kirjoittajana. Täältä saa sitä palautetta omista teksteistään. Saa myöskin sitä koulutusta. Tämä on tosi hyvä ja turvallinen yhteisö kehittyä. Markus tässä. Mä koen, että tämä jollakin jännällä tavalla rytmittää mun elämää tällä hetkellä. Mä haluan jatkaa tässä tietysti myös tämän keskinäisen tuen tähden. Mutta että tämä ilmapiiri pysyy tällaisena myönteisenä ja että asioita tulee ja menee elämässä ja säilyy semmoisena kevyenä, että tämä kirjoittaminen ei muodostu taakaksi, vaan on lupa hakea itselle sopivaa tapaa ja on lupa jatkaa eteenpäin. Se tuntuu tärkeältä. Marita, jatkan sisällöntuottajana, koska mun mielestä on niin kuin mielekästä ja mukavaa ja helppoa vapaaehtoistyötä. Tätä voi tehdä ihan kotoa. Kun tekee vapaaehtoistyötä, niin siinä on kumminkin jotain
mielekästä tekemistä ja ajankulua. Mutta tosiaan aihe ja ideoja vielä riittää ja noin, niin sisällöntuottajana jatkan. Ja Heidi täällä reilun vuoden kirjoittaneena. Mulla on vielä tarmoa vaikka kuinka jakaa ja aiheita löytyy vielä mistä ammentaa. Itse olen kokenut tämän tosissaan merkityksellisenä ja toivottavasti myös lukijat on kokeneet merkityksellisenä meidän tekstit. Yhteisössä toimiminen on ollut todella antoisaa ja yhteisö on kannustava. Mielellään jatkan kannustavassa yhteisössä. Ja tekstin kirjoittamiseen ei ainakaan. Ei kulu pitkiä aikoja, että ne on kuitenkin suht nopeasti kirjoitettu. Ehkä tätä kautta aukeaa ovi jonnekin tai sitten tämä on tämän kirjoitusmatkan tarkoitus, mutta että tämä selvinnee sitten elämän myötä. Haluan rohkaista kaikkia uusia kirjoittajia myös tulemaan mukaan. Päivi, niin kuin tästäkin huomaa, niin me ollaan kaikki kovin erilaisia. Tämä on juurikin siksi rikasta ja antoisaa tuottaa sisältöä näkemättä kaunis yhteisöön. Mä toivon, että joku tarttuu tilaisuuteen, antaa itsestään, tulee mukaan, haluaa oppia, haluaa jakaa. Näkemättä kaunis yhteisö on ehkä juuri siksi niin rikas, että me tullaan eri puolilta Suomea. Eli olit sitten Lapin perukoilta, keskeltä pääkaupunkiseutua, maaseudulta, kaupungista, mistä tahansa, ota rohkeasti näppiskäsittelyyn, teroita kynäsi, kirjoita ja lähde mukaan.